Terve taas kaikille sinne YouTubeen. Tänään ei olla Minecraftissa. Ei, tää on aivan jotain muuta. Pelin nimihän on... Täytyy luntata tosta vähän. SCP-022. En tiedä mitä se tarkoittaa. Tiedän vaan, tää pitäisi olla joku kauhu palapeli sekoitus ja... Eikö lähetä sitten? Musiikin ainakin tuli heti tähän, ja tää on ihan hirveä. Jaha. Nyt se ei ole niinku tossa kauhean kovalla musiikki. Painetaan start game. Hui hitsi, mä rupes jo kakattaa, tiettäkö. Tietysti mitä mä joudun tekemään, että mä paska housuja, niin... Mä joudun... kirjaimellisesti piiloutumaan. E-start. Mä en ikinä pelannut tätä peliä. Jesus Christ. Mouse ja keyboard. Tässä on sensitiivitä aina näitä asetusta säätäminen tähän alkuun. Tää peli on ilmeisesti, kuten alhaalla näkyy, ehkä mä en tiedä näkeekö tää OBS noita mun Steam Achievementteja, mutta... Crap. Näitähän voi nostaa näitä tavaroita. Tässä on näköjään selvästikin vielä tää... Mun hiiren, kattokas, DPI on niin... Se on niin hirvittävä iso. Mitä hemmettiä. Mä näytän teille! Jos te joudutte joskus johonkin kauhupaikkaan, niin tolleen noin kyllä hoettu. On ilmeisesti tähän laitettava... Tää on yllättävän rauhallinen tää peli. Wow, tää sitten tulee. Tähän rillijuhlat tähän. Et sä nyt oikeesti sinne sisällemme. Tää oli hyvä alku. Eli siis tää on niinku palapeli. Peli. Palapeli. Vähän jännä, mutta en tiedä. Ja mun pitäis tota... Ilmeisesti... Ei se painaa enter tai käy huonosti. Mä haluaisin niinku... Säät sytyt tulee ilmeisesti. Se syttyy tulee. Okei, tällä kertaa. Me pystytään kaukana noista polttouuneista. Tämähän on siis tota... krematorio tai mikä se nyt onkaan, en mä tiedä siis. Suomi on vaikea kieli. Englanti, Kiina, en mä tiedä. Mut mä en pitäisi niinku jotenkin päästä pois tästä. Ja mähän, mulla ei ole yhtään infoa, kuinka mä täältä niinku pääsisin pois. Sitä ei pysty nostamaan. Tää on kyllä niin törkeän pimeä. Tosiaan sitten tuli mieleen, että YouTube on vielä pimeämpi. Loppujen lopuksi. Hui hitsi. Nyt tästä tuli kirkas. Nyt tässä niinku näkee ihmisekin jotain. Siis näihinhän ei kannata sitten ilmeisesti mennä sisälle. Haloo? Sytyt tulee. Hetkone. Nyt se ei pysy kiinni enää. Mä oon viisas kaveri. Oh no. Tää on tosiaan, nyt on tosi paha. Nää kiinalaiset pelit on...
Kuinka päätyä ulos tästä huoneesta? Jos ei tää ovi nyt tän toimi, niin räjäytetään... Hetkonen. Jee, boy, tehdään nuotio tohon. Missä mun toinen keppi on, millä mä riehuin? Mä olen eksynyt. Mitä hemmettiä? Ooo, sehän toimii tää mun idea. Tämähän toimii. Täällä niinku, siis niinku... Mä oon ihan pihalla tästä paikasta, mä en ymmärrä yhtään. Täällä niinku vaihtuu ruumis joka kerta, kun se menee auki ja kiinni. Täällä mitään, mitä mä voin hiplata. Rauhallinen on paikka. Mitä mä teen tälle waterpipeille? Että mä saan ton toimii. Mulla oli yksi idea, mitä me tehdään. Lämpeneekö noi kaikki samaan aikaan? Sitä en tiedä. Nyt lähdetään lujaa. Älä lämpene, älä lämpene, älä lämpene. Ei! Mä löin sitä. Ui, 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 ui. Nytkö tää toimii? Nytkö mä onnistun viimein? Se on mennyt ainakin puoli tuntia. Ei, 20 minuuttia. Sovitaan, että 15. Pum, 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 pum. Ei. No, kai se sit räjähtää. Hä? Räjähdää. Miten sä oot tänne päätynyt? Nyt mennään kovaa. Mene. Kohta paukkuu. Mun kreikka toimii ilmeisesti. Nyt mä tuun ulos ja... Se on ovi avautunut. Oho, jostain syystä mut tuli ihan kylmät veret, tää on ihan hirveet, tää on ihan hirveet. Tää valoi. Joo, ei tiettäis mitä. Me joudutaan nostaa kammaa. Tää on ihan 85 mentä, koska tästä ei muuten näe mitään. Tosiaan, päästiin silleen ulos, me jäädettiin toi. Ja räjäädettiin se tankki. Tämä käytävä. Mulla on vähän paha tunne. Tää ovi on muuten tässä mukavasti. Nyt mä oon oikeesti kakattaa jo vähän. Kepitsaan, missä sä oot? Oikeastaan aina säikähdään, kun toi liikahtaa. Mä en löydä mun keppiä. Mä en voi voittaa sitä melkein. Okei, katsotaan tonne käytön. Näkyykö siellä mitään? Mistä olisi hyötyä? Sillä se keppikin, se katosi ihan kokonaan, se tuhoutui. Nyt me mennään tonne. Ja me varmasti kuollaan. Well.
Sieltä se tuli, sieltä se tulee. Onks täällä mitään? Onks täällä mitään? Kivi? Ei. Älä nyt viitti oikeastaan. Me ei tonne päästä. Onks tässä nyt mitään, minä mä voin lyödä? Hetkonen. Onks se meidän naapuri? Jos ei se on vihamielinen, se on vaan ihan sekasi. Se ei hyökännyt kimppuun. Mä oon ilmeisesti... En ollut ainut, joka oli hengissä. Se tuli ulos ja se näki ton valon, niin se ei osannut ajatella muuta kuin sitä... ulos päässyä. Selittää kaiken. Mä epäilen sitä, että toi huone ei ole edelleen turvallinen. Tässä äsken pihisi joku silleen niinku... niinku ihminen. Täällä on vielä joku hengissä selvästi. No! Kyllä. Se oli ihan hirvittävä kokemus. Mutta nyt kun katson kaunista aurinkoa. Tuo on muuten sudennäköinen pilvi ja iso. Eiku jääkarhu. Mutta kumminkin. Niinku. Koska mä editoin tän videon, niin te ette tiedä kuinka paljon mulla meni aikaa. Jos me totta puhutaan. En mä tiedä. Mulla meni varmaan joku puoli tuntia tässä pelissä. Koska tässä piti miettiä. Mutta tässä oli vaan pari trikkiä. Tää oli lyhyt peli. Jos tois jatkunut pitempään, tässä olisi ollut tää tota... palapeli taisi olla tosi hyvä. Jorkka mun Discordille. Koska siellä voi laittaa aina mulle viestiä. Kyllä, mä luen kaikkea. Lyön kaikkia viestit, jotka tulee serverille. Ja se on tältä kertaa. Moikka.